Lannekan suomalaiset juuret on täällä Herttoniemessä, eli yhtiö on lähtenyt autotallista liikkeelle. Heikki Kyöstilä aikanaan mietti asioita uudelleen ja mietti sitä, että pitääkö meidän tuoda kaikki lääkinnälliset laitteet Suomeen, vaan voisiko niitä tehdä täällä. Ja siitä ideasta tämä on lähtenyt ja sitten yksi tuote kerrallaan tuoteportfolioita on kasvatettu. Ydin ajatuksena koko ajan on ollut se, että Suomen markkina on liian pieni. Kansainvälistyminen on välttämätöntä ja sillä tavalla olemme menestyneet, olemme olleet laajalti kaikissa 5 maanosissa ja se on ollut yksi syy menestykseemme.